Se on morjesta. Ollaan täällä Pohjois-Irlannin avoimissa. Nyt ollaan neljännellä kierroksella ja Stephen Maguire vastassa. Ja nyt kun oikeassa elämässä tätä videota tehdessä, niin pyörii toi Mastersi Eurosportilla, niin on taas aikamoinen snookerkuume päällä, joten senpä vuoksi myös te kärsitte nyt ja katsotte snookeria, tai sitten skippaatte videon ja katsotte jotain muuta. Mutta mä pelaan nyt snookeria ja sillä mennään. Joo, nyt menee kovaksi. Ja nyt jäi kyllä paikka. Tämä oli ihan hyvä lyönti, mutta kun se meni just sen verran kovaksi, että toi tulee tuolta näkyviin, mutta ei saa. Nyt täytyy sanoa, että nyt yllätti. Yllätti Maguire. Maguiren rankkihan taisi olla, oliko 16 vai 18, eli ei ole mikään ihan top 10 jätkä sentään, joten siinä mielessä tässä pitäisi olla kyllä ihan mahdollisuuksia meikäläisellä. Noista kolmesta irtopunaisesta toi ylin olisi tuonne kulmaan auki. Ja tässä pystyisi myös lyömään ton vallin vieressä olevan pallon, jossa on ihan hätätilanne, mutta nyt me mennään tälle. Ja valuutetaan näköjään pitkäksi. 14. Ei voi. The split looks good to me. 21. Joo, semmonen. Mä katsoin, että se ei ota siihen kiinni, mutta kyllä nyt sit otti. No more than half a chance here. What a beauty. Keskeltä reikää ja sieltä tulee väkisinkin osumaan pakkaan. Mutta jääkö tässä nyt muuta vaihtoehtoa kuin tuonne sinisen vierestä tuonne kulmaan sitten. Yes, he's taking the pot on. Great pot. That's great control. Excellent position. Ja tuossa pinkin pisteellä oleva pallo ei ollut auki tuonne kulmaan, joten mä en voi sitä lyödä. Täällä ei ole ihan kauheasti noita. Vaihtoehtoja. Ja kova. Kova, minkä seurauksena tulee väärään kohtaan osumaan, mutta nyt käy kauhea tuuri. Jääkö lyhyeksi?
Toisaalta nyt on tuo pinkin pisteen pallo muuten auki. Joten nyt lyödään se. Ja saadaan pinkki omalle pisteelleen. 36. Will you please make sure your phones are on silent? Paitsi että lyödäänkö, vitsi, tää ei ollutkaan nyt hyvä lyönti. Tää ei todellakaan nyt ollut hyvä lyönti. Nicely played onto a red. Nyt jos tuosta keskeltä noista neljästä joku on pelattavissa, niin mä pelaan. Toi on. Tää on ihan siinä ja siinä. Tämä kun on, niin tätä mä pelaan. Ja aivan liian kovaksi nyt karkaa tosi pahasti. Sininen kyllä, toki keltainen sun muut on tosta helppoja, mutta... He's aiming for the left corner here. Mutta sininen on ihan helposti pelattavissa siitä. 49. Ja oliko toi pinkki nyt tonne auki vai näyttääkö nää tän saisi nopeammaksi? Tää on niin hidasta, että... Ei tuu ikinä katsottua noita. Tehdään siitä tämmönen suht stoppari vaan. Täältä katsottuna noi on auki. Nicely positioned for the red. Ei mennyt kyllä ihan niin kuin mä olin tän ajatellut, mutta jäi ihan hyvin. Just the red required. Musta ei ole tonne kulmaan auki. 65. Jota en ottanut tuossa huomioon. Mut freimipallo tuli jo, niin ei ole sen puolesta kyllä. Mitään hätää. Impressive shot with the rest. Tää menee pitkäksi. 70. Ja oliko toi edes? Toi edes on auki tonne. Voi vitsit. No se ei ole lähelläkään. Nyt kyllä tuli todella tyhmä. En mä edes kattonut, että onko se auki tonne vai ei. Mä jotenkin ajattelin, että se on. Kurt Mufflin, 70. Frame conceded. Frame... Mutta McGuire jätettiin nollille. Tää oli ihan hyvä aloitus siitä huolimatta. So, a one frame advantage. We'll be looking to build more pressure on his opponent in this frame. Thank you. The second frame. Kurt Mufflin to break.
ihan valliin kiinni. Kyllä. He's attempting to get the white tight on the cushion. Jälleen kerran kyllä kohtalaisen käsittämätön ratkaisu. Nyt mä tinttaan muuten pakaan hajaa. Nyt on sit pakka aivan tota noin levällään tuolla, niin pitäis pystyä kohtuu hyvin takomaan pisteitä. Jättää sitä palloa melkein minne vaan. Great pot. Six. Tätä osumaa mä en nyt niin harkinnut. Haluaisin ton pinkin tuolta niinku omalle pisteelle, mutta tää on aina vähän riski lyönti, mutta tällä kertaa se onnistuu. Mä en myöskään haluaisi lyödä edelleenkään tota tosta, vaan mennä ennemmin täältä. He's looking to pop this into the left corner pocket. That's a top shot. Well tältä sivukierteellä sitten ei jaksa nousta. Jääkö vielä sinisen taakse, ei saa keltaistakaan. 14. Vai onko sininen itse asiassa kulmaan jopa tästä leikkulta nyt helpohko? No ainakin se nyt näyttää, että se olisi. En taida uskaltaa. He's going for the left corner pocket. Mennään vaan tuolta, älä ota. No, toi ei nyt haitannut. Toi ei haitannut paljon, mutta jääkös sieltä nyt mitään sitten? Jääkös sieltä nyt mitään? Toi ainakin jäi. Ei ollut tarkoitus kyllä pinkkiinkään jälleen kerran osua. Nyt pinkki on aivan täysin poissa pelistä. He just wants to slot this into the middle pocket. Sininen menee, pinkki saadaan peliin, mutta kivi jää nyt kyllä aivan toiseen päähän. Jääkö toi keskipussin? Jäi. Nyt tää meidän varapallo sitten pelastaa tällä kertaa. He's taking this on to the right middle. Well, an excellent pot. Quality queuing there. Really good. Erikoinen lyöntiratkaisu taas, että minkä takia täytyy tolla tavalla se lyödä, kun se tiesin, että se ei jää sinne lähellekään päätyy. Long pot's on, and he's going for it. Great. Ja nyt kun tää menee kovaksi, niin jääkö siinä mitään järkevää pussitettavaa? Jäi toi. He'll play this with plenty of power. Stop. 29. This looks pretty simple. Very well played. 34. Pace is very important. Ei näin. No joo, okei. Sieltä jäi pinkki.
Sieltä jäi pinkki kuitenkin näkyviin. Tämä olisi huomattavasti helpompi tuo toinen punainen. Mutta kun mä haluan mustan pisteen vapaaksi, niin mä teen sen näin. Ja taas mä jäin sitten huonolle leikkuulle tänne. Well, he's looking at potting this into the right corner pocket. That's a top shot. That's ended up more awkward than he would have wanted. 48. Oof. Position looks good for a color. Stop. 49. Tricky pot along the cushion here. Se oli ihan hyvä, hyvä bussitus kyllä, nyt täytyy myöntää itsekin. Ja pikku pomppu vallista riittää. Just the red required. Siinä on nyt taas kerran freimipallo, ja tää on nyt jo toinen freimi, kun jätetään McGuire ilman pisteitä kokonaan, että on kyllä kova suoritus. 71. Edellisessä breikissä päästiin 70, nyt ollaan 71. 72. Eikä taida jaksa. 79. Ei vitsit. Ei nyt vaan niinku satanen. Satanen ei meikäläiseltä onnistu, mutta 2-0. Tää on hyvä. Thank you. The third frame. Stephen Maguire to break. Tämä oli nyt yllättävän hyvä. Ei taida päästä kyllä, jolle tuota mustan viereistä ei millään sitä pysty yrittämään. Ja tästä taas oli ihan järkyttävän huono. Eiköhän mä lähde tätä täältä yrittämään ainakin. Ei mene. He'll want to try and eliminate errors like that in this match. He's taking this on to the right middle. Sieltä löytyi yksi pallo, mitä pussittaa. Nyt katsotaan, mihin McGuire pystyy, kun pystyy ensimmäiset pisteet tässä ottelussa tekemään. Pääseekö ensinnäkin peliin mukaan ja rankaseeko sitten jo niin kuin heti ensimmäisestä lyöntivuorostaan? 14. 15. Twenty-two.
29. 36. 37. 44. Challenging pot along the cushion here. Siitä se virhe tota noin. Steven Maguire, 44. Mm-hmm. Ehkä toi on nyt se varmin aloitus. He's lining this up into the right middle pocket. Vihreäseen ei pitänyt tulla osumaan, mutta eipä silloin ollut nyt kauheasti merkitystä. One. He's aiming for the left corner here. Well, that's not ideal. He's joo, se meni aika rankasti sure. Pitkäksi. Three. Mä en itseasiassa nyt täytyy sanoa tässä sanoa, että mä en tiedä miksi mä tein näin, koska mä tiesin mikä tää lopputulos tässä on. Tarkoituksella otin ruskeeseen osumaa tuolla punaisella, mutta nyt en ajatellutkaan, että toi jää tuohon keskipussiin auki toi yksi, mutta ei uskaltanut lähteä sitä hakemaan. Playing this with plenty of power. Well, that's just outstanding. Superb pot. One. Siinä oli ihan luotisuora. Totanaan. Pallo, niin siinä ei ihan kauheasti muuta tehty kuin vaan tuommoinen stoppari. Well played. Seven. Sitten taas hajotetaan pakka. Meni kyllä aika pahasti. Eight. Musta ei näy, keltainen on blokattuna. Nyt on vaikea paikka. Well, no surprises here with the long pot attempt. Great cue there. Tää meni kyllä 13. Aivan pieleen. Just wants to sink this into the left corner pocket. Eikä mene. Mutta sieltä ei pitäisi jäädä kyllä mitään. Ehkä itse asiassa nyt kun rupean katsoa, niin noista kahdesta alempi olisi ehkä voinut olla, mutta ei sekään kyllä ollut. Nicely done. Ja ohi. Kokonaan ohi ja Maguirelle pisteet siitä. He'll be really annoyed with that foul. Lack of composure, perhaps. Foul and a miss. Steven Maguire, four. Well, he's taking it on. Ja sinne menee. Taas on luvassa todella vaikea sininen. Etkonen ei olekaan. Musta on auki tonne. Eight. Mutta tonne ei oo, joten nyt lyödään se. Nine. I think he's playing this with a lot of power. He's fortunate there. Nyt saatiin ne punaiset siinä auki. 16. Pinkkiä mä en mun mielestä tuu tarvitsemaan.
Ai, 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 kun menee pitkäksi. Nicely onto the color. 17. Well, he's playing this into the left middle pocket. Down it goes. Just sen verran pomppu, että pystyy kierrettäkin tekemään. Paitsi että... Heitänkin sen keskipussiin. Huhhuh, nyt meinas olla aika hilkulla, että meneekö musta vai ei. 32. He's looking to drop this into the middle pocket. Well, a big turnaround in this frame. Nyt oli kyllä karmea. A great opportunity. Oli karmea lyönti. This will be a real confidence booster if he can win the frame from here. 33. You'll want this to drop into the center pocket. Ei mene. Ei mene. Siihen hävisin tämän framin. 33. Great opportunity this. 2. 5. 14. Nyt oli kyllä aivan omaa tyhmyyttä, ei voi muuta sanoa. No, 2-1 tilanne. Me päätetään tämä video tähän ja jatketaan seuraavalla videolla loppuun. Se on nyt morjesta.